Arvoisat kuulijat, tunteellisuus ja sosiaalisuus on kaksi sellaista tekijää, jotka erottaa meidät lähtökohtaisesti muista eläinlajeista. Ja meidän aivojen koko on rakentunut aika pitkälti myös tämän sosiaalisuuden pohjalta. Voidaan ajatella, että ihmisen aivot ja niiden koko rakentuu suhteessa siihen sosiaalisen ryhmän kokoon, missä me eletään. Ja meidän hermosoloista suurin osa tämänhetkisen tutkimuksen valossa osallistuu tunne- ja sosiaalisen tiedon käsittelyyn. Lähestulkoon kaikki meidän hermosoluista jollakin tavalla mukana tämän tyyppisen tiedon käsittelyssä. Ja jos mietitään, että miten riippuvaisia me ollaan lähtökohtaisesti jo toisista ihmisistä, niin mehän ei selvitä hengissä ilman sitä hoivaa ja huolenpitoa, mitä me ensimmäisten ikävuosien aikana saadaan. Ja sitä kautta rakentuu semmoiset elämänmittaiset prosessit, käsitykset siitä, millainen mä oon ihmisenä, millä se ja noi toiset ihmiset on ihmisenä ja millainen tämä maailma ylipäänsä on. Ja ne ohjaa läpi elämän hyvin pitkälle sitä, että mitä me havaitaan erilaisissa tilanteissa ja mitä meiltä jää näkemättä. Myös tällaisessa ryhmätilanteessa, niin vaikka me ollaan aina kovin tietoisia siitä, niin meidän aivot tarkkailee koko ajan sitä, mitä tässä meidän ympärillä tapahtuu. Joka ikinen hetki. Ja viestittää ja kertoo mulle, onko tässä turvallista olla, onko tämä tilanne jotenkin vaarallinen, uhkaava mun kannalta, voiko tästä mulle olla jotain hyötyä tai haittaa, ja niin edelleen. Eli tämä skanneri on päällä koko ajan, ja jotta se ei kuluttaisi meidän tietoista kapasiteettia ja toiminnan ohjausta, niin se on tavallaan aika äänetön ja huomaamaton. Mutta silloin, kun jotain tapahtuu, kuuluu kova ääni, joku astuu sisään tai jotakin muuta vastaavaa, niin silloin me tullaan siitä järjestelmästä tietoiseksi, se ikään kuin hälyttää. Ja tietysti joissakin mielenterveyden häiriöissä se järjestelmä saattaa olla jo lähtökohtaisesti ylivirittynyt. Eli koetaan pelkoa niissäkin tilanteissa, missä sitä ei oikeasti ole olemassa tai missä se ei olisi tarpeen. Ja myös tämmöinen hyvä paha skanneri pyörii koko ajan. Se on se sama järjestelmä, mikä skannaa, että onko tämä hyvä vai paha tämä tilanne mun itteni kannalta ja pitäisikö mun tehdä tässä tilanteessa jotakin. Ensimmäinen reaktio on tunnereaktio tietysti, mitä me havaitaan. Se ei ole tietoinen, se on se automaattinen, joka tapahtuu alta aikayksikö ennen kuin me edes tajutaan se tilanne. Ja sen jälkeen tulee vasta tämmöinen tietoinen tunnekokemus, joka sitten tapahtuu, se prosessointi täällä aivojen etuotsalohkossa ja ohimolohkoissa ja niin edelleen. Ja tullaan tietoiseksi siitä, että tämä tuntuu nyt mukavalta tai epämiellyttävältä tai tätä mä haluaisin lisää ja niin edelleen. Se tulee aina pienellä viiveellä, vaikkapa säikähdyksen jälkeen, niin huomataan vasta sitten, kun se tilanne on ohi, että kylläpäs mä säikähdin. Tunteet on kehollisia ja Nummenmaan Lauri, joka tekee tämän puolen tutkimusta, niin on tehnyt näkyväksi tämmöisiä kehollisia karttoja näistä tunteista. Eli ne pystytään paikallistamaan aika hyvin nämä perustunteet, että mitä meidän kehosta tapahtuu ja missä tapahtuu aktivaatiota silloin, kun me tunnetaan surua, pelkoa, inhoa, hämmästystä ja muita perustunteita, iloa ja niin edelleen. Ja arkikielessä niin mä ajattelen, että tämä tieto on ollut ikään kuin pitkään, mutta että nyt siitä on pystytty tekemään myös näiden kehittyneiden kuvantamismenetelmien ansiosta niin näkyvää meille kaikille. Et ihan arkikielessä puhutaan, että tuntuu, että on perhosia vatsassa tai pinnaa kiristää tai ottaa niin päästä tämä homma ja niin edelleen. Eli se kehollisuus on puheessa läsnä.
Ja se, miten me opitaan tai ollaan oppimatta nimeämään omia tunteita ja saamaan niitä haltuun ja sitä kautta myös säätelemään niitä, niin se on riippuvainen siitä, että miten hyvin ne peilit, eli toiset ihmiset meidän ympärillä, on onnistunut matkan varrella peilaamaan ja sanottamaan niitä meidän tunteita. Eli miten hyvin ne vastaa niitä mun kehollisia kokemuksia, ne toisten ihmisen sanotukset. Ne voi vastata, mennä yksi yhteen, tai sitten niille voi oppia ikään kuin vääriä nimiä sen kasvatuksen ja sosiaalistumisen tuloksena niille omille tunteille. Osa tunteista opitaan uhkaavaksi siinä kasvuympäristössä, ja toiset on hyväksyttävämpiä ja sallitumpia siinä kasvuympäristössä. Eli se tapahtuu vuorovaikutuksessa, tämän tyyppinen oppiminen, ikään kuin pitkin elämää. Eri ihmiset vaikuttaa eri tavalla meidän elämän varrella näihin asioihin. No, tunteet on myös kommunikaatiota, sen lisäksi, että ne on kehollisia. Eli eleet, ilmeet, asennot ja niin edelleen vaikuttaa hyvin paljon koko ajan tässäkin tilanteessa siihen, miten me toimitaan ja ollaan. Eli mä saan palautetta käytännössä jatkuvasti teiltä siitä, mitä mä puhun. Ja mä voin käyttää sitä hyväksi tässä tilanteessa tai olla käyttämättä, sulkea silmäni ja ottaa välimatkaa vaikkapa. Tunteet voi olla adaptiivisia, eli ne auttaa meitä sopeutumaan erilaisiin tilanteisiin, tai sitten ne voi olla meille ei-adaptiivisia, että niistä on meille haittaa. Ja ne voi olla myös tietoisuuden ulkopuolella, niin kuin tuossa aiemmin puhuin. Eli osa on sellaisia, mitä me ei ollenkaan tunneta. Ne vaan aktivoituu ja sitten se tunne laskee, kun aikaa kuluu. Jos miettii, että ne tunteet opitaan ja opitaan tunnistamaan ja nimeämään vuorovaikutuksessa, niin sitten jos mietitään niin kuin kuntoutumista ja sitä, että me ollaan lähtökohtaisesti yhteisön jäseniä, joku synnytään osaa laumaa, ihmisten laumaa, niin minkälaisia merkityksiä tai mitä se voi tarkoittaa sitten kuntoutumisen kannalta? Kaikilla tunteilla on erilaiset toimintayllykkeet, eli ne ohjaa meitä liittymään toisiin ihmisiin, rakentamaan ystävyyssuhteita, niillä on terveydellisiä vaikutuksia sekä psyykkiseen että fyysiseen terveyteen. Ja ne vaikuttaa erotilanteissa, silloin kun me puolustaudutaan. Ja sitten nyt viime aikana, just olisiko ollut toissapäivänä, kun julkistettiin taloustieteen Nobelin palkinto, niin siinäkin itse asiassa keskeisenä syynä, miksi tämä kyseinen henkilö, jonka nimeä en nyt muista, niin voitti tämän taloustieteen Nobelin palkinnon, oli se merkittävä anti, mitä hän on tehnyt sen tutkimuksen suhteen, että miten paljon tunteet ohjaa meidän päätöksentekoa. Samasta asiasta Daniel Kahneman on saanut myös Nobelin palkinnon. Eli me kuvitellaan, että me ollaan hirmu järkeviä, analyyttisiä ja niin edelleen, mutta tosiasiassa tunteet ohjaa ihan älyttömästi meidän päätöksentekoa. Ollaan lähestulkoon tunteiden vietävissä. Ja myös tunnetilat vaikuttaa siihen tosiaan, miten me nähdään asioita ja minkälaisia merkityksiä asioille ja tilanteille annetaan. Ja sitten taas, kun tehdään tulkinta, niin sitten se johtaa jonkunlaiseen toiminnalliseen reaktioon. Eli ne on hyvin nopeita ne päättelyprosessit ja sen takia niissä tapahtuu herkästi ikään kuin virheitä ja ajatellaan ikään kuin, että me ollaan hirmu järkeviä päätöksiä tehdessämme, vaikka tosiasiassa tunteet, kun on tutkittu vaikkapa opettajien arviointia, niin ohjaa hyvin pitkälle sitä arvosanaa antamista ja se, kenestä ihmisestä on kyse. Kun mä tiedän sen oppilaan, joka tähän kokeeseen on vastannut, niin se värittää sitä mun arviota siitä kokeessa onnistumisesta, halusin tai ei. Ja vaikka meillä on tämmöistä tietoa, niin aika vähän sitä arjessa sitten hyödyksi käytetään. Mutta koska meillä on tunnesäätelyjärjestelmä, niin me ei olla kuitenkaan täysin tunteiden vietävissä. Eli me opitaan tämmöisiä tunnesäätelytaitoja läpi elämän. Ja ne on erilaisia eri ihmisillä. Toisilla on paremmat
säätelytaidot kuin taas jollakin toisella. Eli vaikka mua pelottaa, niin mä voin valita, että mitä mä teen. Sen sijaan, että imu olisi taistella tai paeta, niin mä voin olla tässä tilanteessa, koska mä tiedän, että tässä ei ole nyt hengenlähtö lähellä. Ja voin valita ikään kuin sen, että jään tähän vaan ja seurailen vaikka tilannetta. Eli ei olla automaattisesti tunteiden vietävissä, vaan voidaan säädellä sitä tilannetta ja omia tunteita monin eri tavoin. Eli mä voin vaikuttaa siihen omiin tunteisiin valitsemalla ne tilanteet ihan mihin mä osallistun. Tai sitten mä voin yrittää manipuloida jollakin tavalla sitä tilannetta, missä mä oon. Tehdä siitä itselleni vaikka mukavamman, mitä se tällä hetkellä on. Tai sitten mä voin kiinnittää huomion eri asioihin siinä tilanteessa. Eli vaihtaa vähän niitä silmälaseja, näkökulmaa, mistä mä katson tätä tilannetta, joka muuttaa mun tunnetilaa ja ajattelua siitä tilanteesta. Tai sitten mä voin arvioida tämän tilanteen uudelleen. Tai muokata omia reaktioita, mitä tämä tilanne herättää. Eli hyvin monenlaisilla tavoilla me säädellään tunteita, mutta koska ne ei ole niin kuin kovin tietoisia, näitä ei hirveästi opeteta missään näitä tunteiden säätelytaitoja, niin niiden havainnointi on aika hankalaa. Eli yhteistä näille kaikille tunteisiin ja sosiaalisuuteen liittyville asioille on näiden prosessien nopeus. Ne on niin nopeita, että niitä on vaikea havaita ja sen takia niistä on aika työlästä tulla tietoiseksi. Ja jotenkin sen muutoksen, kun mietitään päihdekuntoutusta ja toipumisen näkökulmasta, niin ensimmäinen askel olisi kuitenkin se tietoiseksi tuleminen. Eli että mulla heräisi uteliaisuus siihen, että mitä mun kehossa tapahtuu ja mitähän mun mielessä mahtaa liikkua. Ja sitten se, että mä saisin apua ja tukea siihen, että mä löytäisin niille ne oikeat sanat. Saisin ikään kuin kokemusta ja hallinnan tunnetta suhteessa niistä omista sisäisistä tunteista ja kokemuksista. Ja riippuen tietysti, että missä ikävaiheessa se päihteiden käyttö on alkanut, niin sillä on merkitystä sen kannalta, että miten pitkälle mä näitä taitojen opettelussa on niin kuin siihen mennessä päässyt. Mitä haasteita mulla vielä niiden kanssa on. Ja sitten se, että toipumisen kannalta tosiaan niin se tietoiseksi tuleminen on semmoinen keskeinen asia ja nimeämisen opettelu, mitä tehdään. Ja sitten siitä seuraava vaihe on tietysti se, että haluanko mä tehdä sille asialle jotakin. Ja se, että miten se vaikuttaa toisiin ihmisiin, minkälaisia seurauksia siitä valitsemään tavan A tai B reagoida tässä, niin on mulle itselle. Ja siihen me tarvitaan toisten ihmisten apua ja niitä peilejä ympärille. Ja siinä mielessä, jos ajatellaan niin kuin yhteisöllisyyttä tämmöisen toipumisen näkökulmasta, niin mä ajattelen, että sillä on erittäin paljon annettavaa, koska siinä yhteisössä, missä me toimitaan, niin on paljon enemmän niitä peilejä tarjolla kuin se, että mä käyn vaikka yksilökeskusteluja jonkun työntekijän kanssa. Mitä enemmän mulla on peilejä ympärillä, niin sitä tietoisemmaksi sen ympäriltä tulevan palautteen kautta mun on mahdollisuus tulla mun omasta toiminnasta ja mun toiminnan vaikutuksista toisiin ihmisiin. Ja myös se, että mulle annetaan vastuuta, niin kasvattaa mua siihen vastuuseen, tai minuun luotetaan, niin rakentaa mun luottamusta omiin kykyihin. Ja siinä mielessä niin mä ajattelen, että sen yhteisön merkitys ja se, että meillä on paljon vuorovaikutusta näissä kuntoutusprosesseissa, niin on ihan avaintekijä niin kuin yksilön hyvinvoinnin kannalta. Ja sitten tunteet on vielä sellaisia, että niillä on tapana niin kuin tarttua. Nauru tarttuu ja myös ne raskaat fiilikset tarttuu. Ja siinä mielessä se, että jokainen omalla panoksellaan rakentaa, olipa kyseessä sitten työyhteisö tai kuntoutusyhteisö,
niin sitä hyvinvointia tuomalla siihen ne omat fiiliksensä ja olonsa. Ja se määrittää sitä koko yhteisön hyvinvointia, että miten sitten ne yksilöt siellä yhteisössä voi. Että se on tämmöinen niin kuin molemmin suuntainen prosessi. Eli ajattelen, että ilman niin kuin yhteisöä, niin se kuntoutuminen voi olla aika haasteellista. Että me tarvitaan ihmisiä ja me ollaan niin kuin lähtökohtaisesti laumaeläimiä. Ja koneet ei varmaan koskaan pysty tätä inhimillisyyttä ja sitä, että meillä on mahdollisuus oikeasti silloin, kun me ollaan välittömässä vuorovaikutuksessa toisten ihmisten kanssa, niin vaikka koskettaa, koska koskettamisellakin on niin kuin ihmeitä tekevä voima. Se vastasyntynyt tarvii kosketusta säilyäkseen hengissä ja samalla tavalla ajattelen, että myös aikuinen ihminen tarvitsee sitä kosketusta. Ja sillä on suoria yhteyksiä sitten taas meidän välittäjäaineiden toimintaan sillä kosketuksella. Se erittää oksitosiinihormonia muun muassa. Eli voidaan tunnetasolla koskettaa tai sitten ihan konkreettisesti. Ja niillä on niin kuin meidän hyvinvointia lisääviä vaikutuksia tosi paljon. No sitten tämä Nummenmaan tutkimusryhmä on tehnyt paljon mun mielestä mielenkiintoista tutkimusta tämmöisestä endogeenisestä opioidijärjestelmästä ja sen yhteydestä tämmöiseen ihmisen sosiaalisuuteen. Ja tiedetään, että opioidit tulee ikään kuin ylimääräisenä elementtinä tähän meidän opioidijärjestelmään ja ajatellaan tällä hetkellä tämän tutkimusryhmän näkökulma on se, että ne niin kuin sotkee sitä meidän omaa luontaista järjestelmää. Et sosiaaliset suhteet ja ihmisten kanssa toimiminen lähtökohtaisesti tuottaa meille mielihyvää. Ja siitä on vastuussa tämä endogeeninen opioidijärjestelmä, siitä mielihyvän kokemuksesta. Kun taas motivaatiosta vastuussa on dopamineerginen välittäjäainejärjestelmä. Ja siinä mielessä niin kuin se, että se ihan konkreettisesti on yhteydessä siihen, että kuinka paljon meillä on sosiaalista kanssakäymistä, konkreettista koskemista, niin sitä enemmän me koetaan mielihyvää siitä sosiaalisesta kanssakäymisestä. Ja taas sitten opioiden riippuvaisilla tapahtuu useasti sen käytön myötä niin, että he alkaa eristäytymään tai irtautumaan siitä yhteisöstä ja kanssakäymisestä muiden kanssa. Eli siitä tulee ikään kuin tarpeetonta. Ja siinäkin mielessä mä ajattelen, että mitä tämä voisi tarkoittaa jotenkin hoidollisesti tai kuntoutuksen näkökulmasta, niin ajattelen, että se puhuu aika pitkälti sen puolesta, että sitä vuorovaikutusta pitäisi olla, koska sen määrä korreloi siihen mielihyvään, mitä me siitä saadaan. Et hyvin helpostihan ihminen hakee semmoista välitöntä palkkioa ja mielihyvää. Se on tämmöinen oppimisteoreettinen tulokulma, eli että se välitön mielihyvää vahvistuu nopeasti. Että jos mä otan palaan suklaata, niin tuntuu heti hyvältä. Saan välittömän mielihyvän kokemuksen versus, että siirrän sitä suklaan syöntiä ja menen vaikka ensin lenkille, niin se on ollenkaan niin houkutteleva vaihtoehto, koska se tulee viiveellä se mielihyvän kokemus siitä. Ja sillä tavalla tämä mielihyvä järjestelmä ohjaa aika paljon, haluttiin tai ei, niin myös meidän päätöksentekoa. Eli meillä on pyrkimys saada aika nopeasti ja välittömästi sitä mielihyvän kokemusta. Et jos mä sanon vaikka, että kun oot syömättä karkkia tämän päivän, niin saat illalla 10, tai jos oot vielä huomisenkin, niin saat 11 €, niin ihmiset on taipumaisia valitsemaan tämän ensimmäisen sen takia, koska se on nopeammin saatavilla se mielihyvän kokemus. Vaikka me tiedetään, että se olisi ihan yhtä varmaa se 11 € seuraavana päivänä. Ja sillä tavalla niin kun nämä linkittyy tavallaan, tämä tunteet ja sosiaalisuus ja toisaalta tämmöinen motivaatio, mielihyvää ja sitten jotenkin se, miten me käyttäydytään se toiminta. Eli nämä kaikki vaikuttaa toisiinsa. Ja sitten siinä vielä, jotta asia ei olisi kovin yksinkertainen, niin on rooli myös meidän ajattelulle ja sillä, että minkälaisia ajatuksia meillä on meidän tunteista. Ja ajatuksilla voidaan niin kuin
lisätä sitä tunnetta tai vähentää sitä. Eli se suhtautuminen on se keskeisin tekijä, minkä kanssa työskennellään, kun työskennellään tunteiden kanssa. Eli mä saan huolia kyllä suurenneltua päässäni hyvin nopeasti ruokkimalla niitä erilaisilla huoliajatuksilla ja katastrofikuvitelmilla. Tai sitten mä voin vähentää niitä omia huoliajatuksia vaikka itse rauhoittamisen keinoin. Ja ne, joilla on tämmöiset hyvät ajattelu- ja tunnetaidot jo lähtökohtaisesti, niin heillä ne on hyvät aikuisuudessakin ja he menee tavallaan useasti edellä. Ja sitten taas ne, joilla on lähtökohtaisesti heikommat, niin ne tulee vähän niin kuin peräjunassa, vähän niin kuin läpi elämän. Ja sillä tavalla mä ajattelin, että sillä lähtötilanteella on aika paljon merkitystä, että mihin kukin sattuu syntymään. Mutta se, mikä on musta hirveän lohdullista, niin on se, että nämä on taitoja, joita voidaan opettaa. Et ne ei ole mitään tähtitiedettä, vaan ne on todella opetettavissa ja opittavissa olevia taitoja. Nämä tämän tyyppiset tunnesäätelytaidot. Tunteisiin liittyviä uskomuksia on hirveän paljon ja nekin vaikuttaa meihin, haluttiin tai ei. Esimerkiksi ihan tämmöiset suomalaiset sananlaskut, itku pitkästä ilosta, se ei tapaa mikä vahvistaa, ei auta itkumarkkinoilla, ennen tulee mies räkänokasta kuin tyhjän naurajasta, kel onni on se onnen kätkeköön, tai oma kehu haisee, tyyppiset sanonnat, niin kaikki ohjaa sitä ja sisältää jonkinlaisen uskomuksen suhteessa näihin meidän perustunteisiin. Ja tämmöisiä oppeja me kannetaan sitten mukanamme ja ajatellaan, että ikään kuin sillä systeemillä ja näitä tiettyjä lapsuudessa opittuja sääntöjä noudattamalla, niin me saadaan hyväksyntää ja rakkautta osaksemme. Mutta tosiasiassa, jos me uskallettaisiin ikään kuin vähän luopua näistä tai päästäisiin pikkasen pois siitä, niin voitaisiin havaita, että itse asiassa me ollaan ihan hyviä tyyppejä, vaikka me ei niin hirveästi itseemme niin kuin suojattaisikaan tämmöisillä erityyppisillä uskomuksilla tai selviytymiskäyttäytymisellä, mikä me rakennetaan näiden meidän perustunteiden ympärille, jotta tultaisiin juttuun niin kuin paremmin niiden kanssa. Ja nämä erilaiset selviytymiskäyttäytymisen muodot on semmoisia, mä ajattelen, että mehän ei niitä itse valita, vaan ne tosiaan rakentuu niin kuin suhteessa siihen meidän kasvuympäristöön. Eli jos mun on ollut vaikea vaikka näyttää mun kotona, jos sallittu vaikka pelon tunteita tai näin päin pois, se on ollut jotenkin kielletty, niin, tai mä oon oppinut se jotenkin uhkaavaksi, niin ratkaisuhan voi olla käyttäytymisen tasolla kahtalainen. Eli se voi olla se, että mä oon jatkossakin arka, vetäytyvä ja ujo. Tai sitten toinen vaihtoehto voi olla se, että mä muutun uhkarohkeeksi, oon täysin peloton ja itse vaikka uhkaava ja hyökkäävä. No, molemmat saman ongelman erilaisia ratkaisuja. Ilmiasu on vaan käyttäytymisessä erilainen. Ja sillä tavalla mä ajattelen, että se, että nämä erilaiset mielenterveyden ongelmat tai päihderiippuvuudet, niin rakentuu kuitenkin hyvin pitkälle näiden meidän perustunteiden ympärille tavalla tai toisella. Ja ne voi olla ihan yrityksiä, ikään kuin mä ajattelen, että tulla juttuun niiden asioiden kanssa, mitkä ollaan opittu, niiden perustunteiden kanssa tai ydinkokemusten kanssa itsestä, toisista ja maailmasta, mitkä on opittu matkan varrella uhkaaviksi tai niitä ei ole voinut kotona ikään kuin, niin kuin tuntea tai näyttää. Ja sillä tavalla se, mitä me tässä ja nyt ollaan, niin on paras mahdollinen kehityksellinen lopputulos tällä hetkellä. Mutta että se, että siitä voi olla mulle haittaa, sit, jos kyseessä on se, että mä pärjäilen vaan niitä päihteitä käyttämällä tai olemalla pelottava, niin sitten on aika vaikea rakentaa toimivia ihmissuhteita ja niin edelleen. Eli sitten se, että minkälaisia vaikutuksia sillä on, niin varmaan määrittää sitä, että näenkö mä tarpeelliseksi tehdä sille asialle jotain vai en. Ja tietysti se, että minkälaista palautetta se ympäröivä yhteisö tai ympärillä olevat ihmiset mulle antaa.
Mutta jotenkin mä ajattelen, että muutos lähtee aina kuitenkin itsestä. Toista ei voi muuttaa, oli se sitten työkaveri tai ystävä tai toipumiskaveri, niin toista ei voi muuttaa. Ainut mitä voi muuttaa, niin oma itse. Kiitoksia.